Juuri näinä päivinä Brysselissä EU-huipparissa neuvotellaan yhtäältä massiivisesta elpymisrahastosta ja toisaalta EU:n budjettikehyksistä. Suomella on tärkeitä vaatimuksia liittyen tähän elpymisrahastoon. Sen tulisi olla pienempi, lainaosuuden tulisi olla suurempi, eli lahjaosuuden myös pienempi. Siinä olisi oltava ehdot kohdallaan, millä tätä avustusta annetaan, ja myös ne avustuskriteerit tulisi olla kohdallaan. Suomella on tässä paljon menetettävää, sekä tietysti taloudellisesti, mutta myös ajatellen koko EU:n luonnetta tulevaisuudessa. Tämän takia kannustamme vahvasti hallitusta ja pääministeri Marinia näissä neuvotteluissa. Koko tähän budjettiasiaan ja ennen kaikkea tähän elpymisrahastoon liittyy merkittäviä oikeudellisia ja taloudellisia kysymyksiä, mutta en nyt ota niihin kantaan. Tuon esiin kaksi erityistä huolenaihetta. Yksi. Koko tätä elpymisrahastoa tarvitaan sen takia, että eräät jäsenmaat, Italia esimerkiksi, ei pysty elvyttämään omalla budjetillaan, koska se on jo nyt niin velkaantunut. Toisin sanoen, esimerkiksi Italiassa on ollut riittävästi Paavo Arhinmäkiä, jotka on ollut sitä mieltä, että rahaa on, velkaa saa, eikä sitä tarvitse maksaa takaisin. Jos kaikki maat olisivat EU:ssa vastuullisesti huolehtineet omasta taloudestaan, ei tällaista yhteistä elpymisrahastoa tarvittaisi, koska jokainen voisi elvyttää omalta osalta. Toinen huolenaihe, vielä tärkeämpi. Vaikka sanotaan, että on ainutkertainen, joka johtuu tästä poikkeuksesta koronatilanteesta, niin jokainen askel tässä yhteisvastuussa eteenpäin on huolestuttavaa. Se nimittäin luo tämmöistä moral hazard, eli moraalikatoilmiötä juuri niihin maihin, joissa näitä Paavo Arhinmäkiä riittää, joissa velkaa otetaan. Ja nyt, jos käy ilmi, että aina muut tulee apuun, niin ei ole mitään kannustimia tehdä sellaisia uudistuksia, joilla tätä velkaantumista voisi hillitä, koska eihän kansalaiset niistä tykkää. Eli pidemmän päälle tämä moraalikadon ongelma on erittäin suuri. Sitten juridiikkaa. Tavallinen kansalainen teki valtakunnan syyttäjälle tutkintapyynnön Päivi Räsäsen homopuheista, joista voi olla tietysti montaa mieltä, Maria Veitola TV-ohjelmassa. Valtakunnan syyttäjä laittoi asian poliisille selvitettäväksi. Poliisi päätyi siihen, että asiassa ei ole syytä epäillä rikosta ja päätti siis, että esitutkintaa ei tule aloittaa, koska esitutkintakynnys on se, että on syytä epäillä rikoksen tapahtuneen. Tämän jälkeen valtakunnan syyttäjä määräsi poliisin aloittamaan esitutkinnan, joka tarkoittaa sitä, että valtakunnan syyttäjän mielestä niin sanottu esitutkintakynnys ylittyy, eli on syytä epäillä rikosta, on syytä epäillä rikoksen tapahtuneen. Nyt on pakko kysyä valtakunnan syyttäjältä, millä perusteella hän voi päätyä katsomaan, että rikos on tapahtunut, on syytä epäillä rikoksen tapahtuneen, kun valtakunnan syyttäjä oman ilmoituksen mukaan ei ole kuitenkaan tätä ohjelmaa nähnyt. Pitää huomata, että poliisi teki perusteellista työtä, ei toki katsonut sekään nauhoja, mutta päätyi siis siihen, että ei ole syytä epäillä rikosta. Tällä asialla on yleistä merkitystä, koska kun henkilöä epäillään rikoksesta, vaikkapa Päivi Räsästä, niin kyllä se on aika leimaavaa, riippumatta siitä siis, mitä mieltä ollaan hänen puheistaan. Ja siinähän on kyse siitä, että epäillään, että olisi kyse kiihottamista kansanryhmää vastaan. Tässä siis lopuksi juridiikkaa. Muilta osin hyvää kesän jatkoa. Moikkaa!